Tuolla kaukana on hieno ukkossää. Mä kokeilen venässä, jos näkyis naitsotti tässä paremmin. No ei se sen paremmin näy. Mut tuolla. Pieni ukkosri. Tässä vähän näkyy heikosti, mutta tuolla näkyy komeita. Tuolla. Vielä voi kattoo. Ne ei oo kato. Tuolla on hienoja noin salamat. Ette varmaan näe kovin hyvin, mutta äsken oli, toi oli hyvä. Näkyy muuten tommonen ukkosrintama, kun kattoo tosta pilvestä. Toitte, nää on varmaan, siellä ei näy kovin hyvin varmaan, mutta tuolla on ukkosrintama tiedossa. Ui. Hui hitsi. Meniks toi kameralle? Meni. Voi elä. Tää vähän näkyy heikosti tämä, mutta tuolla on ukkosen silmä tuolla. Ui, tuo muuten. Tää on nimittäin taas tiedossa kunnon ukkossää. Et se siitä. Älkää menkö ihmeessä uimaan tommosella säällä. Tää on nimittäin aikamoinen ukkossa. Mä näen muuten sen ukkosen rajan tossa tommonen ihme raja, että sitten että kohta ei oo mitään asiaa tänne ulos millään metallisessa. Tuossa meni hyvin. Tää on näitä Ärjensaaren ukkosia nyt. Meillä ei oo muuta kuin tää kamera metallinen. Vielä uskaltaa olla. Tossa näkyy hyvin. Pahoittelen nyt, ettei näy kovin hyvin. Tää on tämmöstä ihme rakeista tämä kuva. Yritän parhaani. Tuolla meni hyvin ja hienot äänet ainakin kuuluu. Ukkostaa sen verran niin. Tuo on kunnon rintama, noni. Tommonen kaari. Se on sen merkki, että täällä kohta paukkuu. Viime ukkossaasta oli vähän kokemusta. Ui! Meni vielä kameraan. Tuo oli lähimpänä, mikä tossa nyt oli. Se oli kunnon valoshow tuossa nimittäin. Tuossa meni hyvin. Ja kannattaa ottaa ja lähteä. niin kannattaa. Ei kannata olla, missään nimessä ei kannata olla metallinen. Mikään tämmönen metallista ei kannata olla mukana täällä, koska mä tiedänkin yhden tapauksen. Se on monikin vielä. Tuolla salamoi. Tuolla noin. Tää tulee mieleen Mario-pelit niissä, kun siinä on se lentoalus, niin se on vene. Kohta kannattaa ottaa ja häipyä. Tuolla ihan lähestyy nimittäin. Nyt se on paljon lähempänä, se tulee ihan ennätysvauhtiin. Vielä uskaltaa kuvata. Noniin, eiköhän kohta riitä tämä. Veteen ei ole mitään asiaa, sen mä tiedän kyllä. Onneksi mä en olekaan täällä märkänä nyt. Kohta pitää ottaa ja lähteä. Vielä vähän se. Noniin, eiköhän tää riitä kohta puoliin. Mä oon hoilottanut tota koko ajan, mutta kun ei millään malta lähteä. Niin, mut se on pakko. Oho! Menikö se vielä kameralle? Meni. Nyt pitää varmaan ottaa ja lähteä pian. Joo, se on. Mutta tossa on alkava ukkossa. Me kuultiin jo tunti sitten kuultiin toi sama jyrinä.